Tervetuloa Viitasaarelle. Tämä ihastuttava kaupunki Keski-Suomessa tarjoaa rauhallista elämää ja upeat luonnonmaisemat. Tänne saapuessasi voit nauttia kauniista järvistä, metsistä ja kaupungin lämpimästä tunnelmasta. Tule ja löydä, miksi Viitasaari on niin erityinen paikka. Tässä nyt näette Viitasaaren kaupungintalon, jossa tehdään kaikki tärkeät päätökset. Sitten esitellään keskustaa tarkemmin. Tämä on Viitasaaren keilahalli. Se kannattaa käydä testaamassa. Kävelläänpä hieman keskitiellä, jossa sijaitsee suurikauppakeskus, eli Viitakeskus. Nyt mennään Viitasaaren keskipisteeseen, eli torille. Täällä meno on hurjaa ja väkeä riittää, niin kuin näette. Seuraavaksi esittelen Viitasaaren torin rantaa, jossa on myös leikkipuisto, jossa väkeä on paljon. Oravakin tuli moikkaamaan minua. Tässä näette Lyhty-ravintolan, jonka parkkipaikalle autot ei meinaa mahtua. Ja vielä lopuksi Viitasaaren kohokohta, eli suuri kääntösilta. Vau, on se kaunista täällä Viitasaarella. Tule käymään ja nauti luonnosta.